aamunhan se aurinko vaan nousee sieltä kaukaa ja aion minä vaan ajelemaan lähtee. Vaan kaikkihan ne tämän kylän komiemmat tytöt olen itselleni puhuttanut. No minkälainen ihminen se kylille vaan lähtee, vaikka on sen taskut vaan reikiä vaan täynnä. Vaan ostan minä hienonlaisen veisten minä kylältä ja aion sillä vaan heiluskella. Anna minun laulaa ja anna minun juua, vaikka olen ehkä vähän noudonlainen.